Okay, hey yo, where is it? Hey yo, what's fucking good? Lähdään tänään Tampereelle, Ilvekseen keikalle. Sitten huomen painetaan jossain tyyli Mikkelis keikka. Sunnuntain naisten kymppi, 10,000 muijaa yleisössä. Let's get him. Blowception. Ja painetaan. Toijettu sitä. Oli perkele. Täällä ollaan. Terassikelit. No eipä mitään. Kävi kasaa kamat tuolla lavalla ja todettiin, että mua ei tarvita vielä puoleen tuntiin. Tulin nyt sitten käymään suihkussa tässä välissä. Astetta freesimpi olo. Sain tuon suihkussa käytyä. Sinne et valmista. Painettiin checkin jälkeen Amarilloa. Välillä on artistiruokailu, että ei saa syödä ihan mitä listalta niinku löytäis, vaan se on semmonen suppeempi lista. Se oli ihan mega hätäinen, sai vaan bisse hanajuoman tai vitun nihkeä. Et ruoka oli suoraan silleen, että mä lähden Marusekiin syömään. Ruoka oli silleen, että se ketä vituttaa eniten tää artistilista, niin voit lähteä Roopen messiin. Roope tarjoo. Sitten mä oon silleen, että kyllä mä voin. Kaikki muut alkoi jotain pusia auttaa. Niin, kai mä mieluummin syön silleen hyvässä seurassa kuin yksin. No just näin, just näin, just näin. Mä en ois tullu ottaa sitä full coursea. Niin. Jos silleen mä oisin ollut itekseen, niin mä oon saattanut varmaan ottaa pari nigeriä. Huomatkaa, miten reilu jatko se oikeesti on. Se ei oo mikään kusipää. Tästä se nyt alkaa. Let's see. MP. That's fucking nice. Tunnikala sashimi. Looks perfect. Tunnikala tataki itseasiassa, koska tää kreona on kypsänä. No, kato, mä en kuunnellu ihan tarkkaan. Tää se soi, baby. Niin lasit viiniä tohon kylkeen. Homma alkaa käymään järkyttävällä tasolla. Kampa simpukkaa. Eipä mitään. Eteenpäin. Paistettua nieriä. Just on kuoren päällä, mutta kuorta ei siis syö. Niin, tää oli tosi ennä, että kuulemma ei suositelta. Mikä homma? Mä, vittu, mä syhän salaa ihan läpällä kuitenkin. Ja sitä oli juustokakku. Juustokakku vihreiteen jäätelöllä. Ja raparpereillä muori. Vihreä tee jäätelö, nyt on diippi, let's get it. Tää oli ihan 5/5 koko setti, ei tarvi maistaa edes vikaa ruokalajia. Näihin tunnelmiin, wuhuhuhuhu. No eipä mitään. Keikka oli suksee. Goes without saying. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Mut hei, meillä on täällä Heikki Puhakainen. Maailman vitsi lavin ismään Oslo. Tää on maailman kovin, ellei jopa maailman kovin. Muusikko koko vitu maailmassa. Pow pow. Hessu pii, motherfuckers. Hessu pii, motherfuckers. Hessu pii. Hessu pii. Fucken, eikä paina nyt vittuun. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Yo, what it up? Yo! Nyt sä saat sun vlogin hyvä matku silleen, kun mun tulee hississä ja sä voit sanoa niille, että sakkoa tulee. Miks tullut portaille? Ei oo ollut portaille. Ei oo portaille? Ei oo portaille. Tai siis ei mä ainakaan niinku tiedä. Mäkin nyt seksaa. Joku sanoo ainakin, että ei oo portaille. Ne vitumoinen. Vuu. Ennen kuin me mennään säätänä, niin siellä on Jaakoppi valmiina painamaan moi, niin mulilla. Moi. Rata, niin mennään. No niin vittu, sit lähetään. Ha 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 ha.
What's fucking good? No, mango, meloni, jätski. Tosi hyvää on. 5/5. Maistamatta. Eipä mitään. Eteenpäin. Room, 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 motherfuckers. Slackin' fuckers. Aivan mahtavaa. Mulle tuli loppupäivän vapaata. Voisinkin ottaa vaikka yhden pisoshopetin tässä sitten, kun romaa ajaa. No eipäs mitään. Hyvät käy kyytiin, päästään liikkeelle. No niin, näillä mennään. Tosta lähtee, saatana. Ihan smoothis sit tää toistaiseks sujuu. Wow. Okei, ehkä mä laitan tän kameran pois, niin voi keskittyä tähän ajamiseen. Eipä mitään. Jävä heitti. Noniin. Nyt täällä tulee tämmönen myrkkyvyöry. Joo, testataan, että se varmasti toimii. Marianne tyynyt. Kohti tippuu vessan pöttöä tää kamera. Tie oli löytänyt Mariannen tosta jostain pöydältä. Mä en huomannut sitä itse. Marianne on. Se ei ollut tyynyt. Mikä homma, mitä vittu. No niin, Jinx. We stand a chance. Ruotsi teki eka, mut Suomi tasotti. Katsotaan, mitä käy. Akuankka. Mikki. Teemu sellainen. Kuudelta aamulla stadiin. Mä lähtiin nukkua 2 tuntia. Eikä mitään. Tää kuiskaa kukee nukkuu tuolla vielä. Tämä jos vähän pelkäsinkin. Hän vaan yleensä saa unta kauheasti ennen kuutta. Sitten kun herätys on ennen kuutta, niin se tarkoittaa usein sitä, että mä en sit vaan nuku ollenkaan. Mie en jaksaa. Onneksi tuolta jos pystyy vähän nukkuu. Ainakin voi yrittää nukkua, mutta sekin tutisee koko ajan. Polkaisevien särö päällä. Sen takia kannatti tulla tänne. That's the fucking stuff I'm talking about. Right there. Täällä ohjataan. Mennään kohta tonne. Juoskaa kuin tuuli. Kiitos. Kiitos.